painaa. Jaa, Mattila on taas huomattu. Joo, pakko olla. Jos tankapa tehdä. Matti, toi sun kamera on liikaa sulla. Eikö tankapa mitään liikaa? Pakko tai muistaa vielä. Otetaan vitusti rahaa. Ollaan joka päivä kännissä kirjoitetaan kirja. Joo, tiiäks sä? Kirja! Joku maailman 5 miljoonaa tosiasiaa. Toi Eppu, kuka se vittu reggae-kaveri on, joka kävi jossain vitun Albaniassa, jossain Afrikassa tyyli, jossa ei ollut puhasta vettä eikä mitään. Se nukkui siellä vittu rottian kanssa. Se vittu, joka sanoi, että EV on jees. Jaa, Pelle. Me tultiin Itävaltaan. Pelle oli vaan pilvessä ja se luuli, että se oli nukku himassa perse hommessa suolassa ja luuli niitä kaljapulleja ja roskia. Ei toi vaan tuli vittu. Me tultiin sieltä Itävallasta Lennokoreelta, niin mulla ei ollut paljon tekemistä. Mä vaan luin random lehtistä, kato Epe. Jaha, hyvä story, luen tossa siitä. Elämä on parasta huumetta. Roskita yökkana. Aika random. Toi on aika random. Kaveri hittää on sun ajan koulussa. Alkaa vähän hajottaa. Oi se on. Käy nyt vittu apilot koulussa. Se on hyvä kuntia vai. Kato nyt! Ei kun tää on joku vitun Mompo Virtanen, kato nyt. Tossa on silmä, erä, suu, toinen suu. Et sä sitä vielä hippannu? Okei, ei niin. Kerro uudestaan. Okei, siis. Teet oikeesti. Mä en jaksa tolla. Mä pidän repiinillä niinku korvaa saatana. Kuiskiko? Muistaan ton mun iltasadun, Jaako. Painajaista.